No se on morjens. Tuota. Tänään on Laakson Paulin ensimmäinen kosketus riftingin autohon. Lähdetään kuule alavuudelle. Siellä on Koskelen Olli ja kumppanit, niin tuota, tällaisella höntsä E46, olikohan se E46 se auto. Kumminkin farmari tällainen pemari, johka tuota, niin Koskelan tiimi on hiljaa rakentanut moottorin, käynyt penkissillä ja tota, se on tämmönen niinku reeni vara-auto. Ihan tuota raakasti on tehoa takapyörillä, puhutaan 700-800 sarjasta hevosvoimasta, niin on Weisswebin systeemit ja kunnon tolopat ja tällaiset, niin nyt lähdetään alavuudelle, mennään katsomaan kuinka tuollainen peli pysyy käsissä, niin siitä tämä homma sitten lähtee käyntiin, kun ensimmäisen kosketuksen saa tällaisen vehkeessä. Juhakin siellä taitaa olla, niin lähdetäänpä sinne kattelemaan. Ja hei, Röystoresta, missä vika pipoja? Käykää sieltä katsomassa. Vielä on talvia jäljellä. Alavuuden seurulle saavuttu Koskela ja kumppanit ei vielä saapunut paikalle. Vähän tulin tässä rataan tutustumaan osalta paikoista. Rata on aika kapia ja täällä on ollut vissiin vähän loskakeliä, niin. Mutta mä uskon, että tää on varmaan aika äkkiä, tästä rupeaa putsaantumaan ja sitten vähän tuota niin lykkiä lumia sivuun, niin kyllä se siitä sitten lähtee. Oliko tää niinku parkkia koko tää kiti? No niin. Hyvä on siin. Tää on helpommin kääntyy. Niin justiin. Joo. Voi nähdä. Mitä räkätauti? Ketun pyyntiin. Mitä? Ei hyväksy sitä, että se on. Ei hyväksy. Ei joo, hyväksy. Ei anna mahdollisuutta sille, niin. No se on mikä se on. Silti mennään ja tehdään. Joo. Joo. Arvaa mitä? Mm. Porukalla mennään ja tehdään, niin kaikki valmistuu ajallaan. Joo. Justi niin. Joo. Hei! Terve! Ne menee. Heille menee hienosti. Sulla on Vuorisen paita päällä. Joo. Joo. Niin huono. Onko jäällä ainoassa lenne? No periaattees joo, mutta en mä tuolla... Meksiko? Niin, siihen no. Enimmäksensä. Joo. Mutta hei, tuu herättää jotenkin tunteita, tuu. BMW. Joo. Siinä on vielä koukulle, jos haluaa laittaa, niin sähköpistoke löytyy. Hyvä. Niin, joo. Irto koukun, kun heittää kiinni. Voi lähteä kisoihin niin periaatteessa, käyttää vetoautona tätä. Niin voi ihan täysin. Tulee painavammekin kärry perässä samalla tehoa. Joo, ja se tota, jo tulee, joo, ei se yski yhtään. Ja tota, se on hyvä tuo... Se on hyvä tuota niin. Sä voit vetää niinku renkaat itse mukana pelipaikalle. Autolla tullaan ja työkalut on perävaunus mukana. Sulla on piilolinssit autossa. Mulla on niinku airbagit noille valolle. Se on, sä tiedät kun tulee peräs. Joskus pitää peräskin ajaa niin. Mä oon melkein varma, että sä et oo noita laittanut. En harviksi, joudun kertoa, että en oo. Mutta jos mä olisin tiennyt, että tollasia on, niin olisin laittanut. Niin, totta kai. Tiedätkö, mitkä tuohon olisi pikkuisen komia kanssa? No. Sellaiset ripset. Ripset? Ei joo, ole tähän. Olishan. Olisko? Tai punaiseen korollaan, olis kato. Siinä ei ole vielä näitä. Tämä on Olli Koskelan viritys. Tämä.
Nyt lähti Oska. Mm. Tää on mun mielestä ihan oikein, että mekanin pakko on vierestä ja ollut. Mikä homma? Tyhjäkäyntimoottori lähtöö irti. Lähtöö! Meidät kun lahtaa tuosta imusarjasta irti koko ajan. Niin. Ja valittelu, että on kuuma konetila. Työstä. On erikoista. Mä oon aina sanonut, että tyhjäkäyntimoottori ei voida mihinkään. Laiteta hampaa. Haissi illi. Joo. Joo. Lisä... Koneen nimi. Ai vitsi. Joo joo. Nyt tarvitaan pihtiä. Ei onnistunut tuosta. Mihinkä se on niinku? Meillä on se pakki mukana niin. Ei, mä nyt vain sotken näitä nippusiteitä tänne. Se on kyllä hyvä. Mihinkä nyt saa kiinni? Pysyykö se niin, jos se oikein sotkoo? Niin. Sen mitä päästiin, niin sylköö. Aika kauheas kunnossa tuo rata. Niin se olisi siinä on, joo niin. Ei siinä oikein tuo kiihdytys, tuo suoda niin. Mm-hmm. Niin tuos, se... Tämä kurvi ja sitten tuonne. Jep. Tuonne noin, niin se oli aivan hyvä, kun sinne saa syöttää. Kun mä saan tämän tästä tuonne. Joo. Tää rauka lähti. Tuu piirit! Mitä tuos on tuon? Auts! Tässä niinku montako eri mallia kuolaa? Kaikkia kaksi. Kaikkia kaksi, joo hyvä. Siihen on pyrittänyt. Ei se nyt onnistunutkaan. Tää on aika hieno tää kypärä. No on. Mä muistan kyllä viimeisen päälle maalattu. Kuinka on tehnyt? Mä en muista sen nimi. Tää on teivottu. Niin kai. Joo, on. Oh, on tää teivottu. Kyllä se on lukoon. Johon nyt kenenkin. Niin, se on varmaan lukoon. Lauks. Joo. Se on ainakin suunnitellu. Joo. Viidon mies. Munkin pitäis tilata, pitääkö sinä olla tollanen tuon mallin kypärä? Ei. Joo, eikä... visiiri pitää olla. Visiiri pitää olla. Mun pitää tulla kypärä. Juu. Niin se on. Kuinka sylyki? No aivan hyvin toistaiseksi. Joo. Se on sinne jalkootilas Arturin kypärän alla. Onkohan yhtäkään tuota? Kyllä on. Niitä. On mihin ei ole mitään järkiä. Joo. Se oli hyvä pyöräkin tuossa. Joo, on. Saateri viekö kurvia lapsettamaan, tuossa tuo ensimmäinen kurvi oikein ja siinä on tasaasta, niin sitä hirviä hyppyri tuloa sitten. Ei oo. Sano, että ei tällä alustalla. Ei varmaan voi oikein hypätä. Että se on vähän siinä ja siinä vittiä Koskiniemiä päästä puikkoon, koska se viitti. Niin on. En mä kyllä antaa sitä. Tästä täytyy kyllä heittää terveiset Harjun Jarnolle, joka on onneksi sellainen, joka saa suunsa auki ja näistä asioista huomioon. No. Sehän meille heitti, että pistäkää nämä kiinni. Niin no. Iso kiitos sinne. Kyllä. Joku vähän kattoo meidän perähän. Niin. Se on hyvä, että joku kattoo meidän perähän. Sellaista vaaditaan. Näin se vain on. Se on oikeasti hieno asia. Tykkään ja arvostan. Koko aika luukku auki, enemmän luukku auki. Täällä saa niinku ihan vitumakki siinä. Joskus se lossi kaasi, niin oikea sama. Tää varmaan vähän jatkaa, vai meneekö se kiertäjälle jostakin? Okei. Jatka vaan. Saanko se mennä? Ai mitä? Siitä. Ah, joo, joo, joo. Mitä se nuo satana kirjalla? Mä kiristin sitä. Joo, sitä on hyvä. Onko tankattu? Oo. Joo, joo. Oh. Onko mitään huomioitavaa näis? Ei. Tosta virran päälle tosta. Joo. Ensin päävirta. Joo, se on. Se on joo. Ja sitten päävirta avaamistakin niin tulee puhallus. Hyvä. Tai sinne meni kyllä aina käydä tuo reaktori sinne. Ah? Reaktori tässä nyt on. No menkää kärkkymään sinne. Joo. Ha ha ha!
sen, että pitää tokkoa siihen mitä on. Joo, kyllä. Nyt on just se. Joo. Ratti on niinku silmät on niinku ratin täs. Joo. Ei se mitään, vähän kurkistelua niin. Ei joo. Aurinkolasit on ollut ihan ok. Joo, oli ollut joo. Mutta... No.
joo. Eikö hieno mittaristo? Oo, mä kattoon, että... Nää on hauskoja nuo piirretyt, sopii tosi. Joo. Ei oo muilla tuolla asia. Joo. Hauskasti. Kuka nuo on piirtänyt? Auta vähän mikki. Okei. Okay. Ai mikä juttu täällä oli?
Niin kerropa, kun miten hyvä satalehen kyytis. No kun mähän oikein pitää olla kyytis. No mä huomasin, joo, kun sulla oli sellaisia liikkeitä, että mä painoin kytkintä, niin vähän tuli sellaista. Niin ja... Mäkään en oikein oo hyvä olla kyllä kyytis. Joo, sitten kato, kun silloin mä ostin Juhalta sen 92 ja kaikki omat ja varastetut rahat meni siihen. Ja sitten mentiin radalle ja Juha vähän näyttää, niin se sitten hyppäs puikkoihin ja veti sillä niin saatanasti sillä niin kuin mun autolla siinä vaiheessa. Niin vittu, mä hirvitti niin kuin joka ikinen asia. Joka ikinen asia maapallossa hirvitti siinä kohtaa. Onko meidän välit kunnossa vielä? On joo. Hyvä. Joo. Pysyy kyllä Juhankin kanssa, mutta se oli vain sellainen pikku tilanne siinä, että mä... Olit sä kauhusta kankin ja sä sanoit, että ei voi mennä näin. Se huusi ja painoi kaikki jarrut, mitä löytyy. Niin oli. Joo, kun siinä se tulipelli on niin kaukana, vielä sitä ei voinut painaa. Ei, kolina kuuluu vaan. Joo. Oi vitsi, mitä sitten? Sun pitää laittaa sellainen opetusjarru poliin tänne. Meillä niitä myynniski. Niin pitäis. Ja polkimet on muutenkin jo valmiiksi vähän modaatut. Niin on. Laittaa vielä appariin. Mutta ei ne ollut mitenkään hassut ajan nuo polkimet. Ei, vähän pitää muokata pikkuisen mulle niitä, niin on vielä parempi. Mutta siis ihan hyvä. Tämä oli kaikki nyt siihen, enkö kiinni. Jaa, sulla oli jotenkin muuta siinä. Siinä oli muuta. Muutama muu juttu, joo. Mutta ei siinä Paulilla ollut kuin se flikki. Joo. Flikki puuttuu. Joo. Ei siinä mitä se tulee sieltä automaattisesti, kun muutaman kerran ajaa, joo, niin tuossa oli ihan muutama rinta raapaa, sun vähän tietää vaan, että miten sitten, ne menee. Sitten kun se flikki tulee kerran kaksi onnistuneesti, yes, niin sitten sen jälkeen se tulee niin kuin joka kerta, koska sen huomaa, että se on pakko tehdä. Joo, näin se on. Se on kyllä totta, joo. Ja kyllähän tossakin oli, mä joudun kurkotella tosi paljon, jos hän on ollut ratti lähemmän, niin mä uskon, että sekin olisi voinut helpottaa. Joo. En mä tiedä, ei mulla ainakaan mitään niin sillä odotuksia, kun sai vähän tuntumaan, niin... Joo, kyllä se varmaan vähän hölmö on ajaa, kun näin on, katos. Kädet ratis kuin yllä. Niin... Joo, kyllä. Kyllä. Joo, sun ajo-asennolta sinne mentiin periaatteessa. Joo, se on. Mulla on vähän omat asennot. Joo, on kyllä. Mutta niillä, Saastamonen on sanonut, että niilläkin pitää oppia ajahan mitä on. Joo, että... niin, se näin, on. Näin se on. Se on vähän pakko opetella. Ei mitään, mennäänkö tekemään Jonatan Hastin kanssa? Yhtäkkiä kästi pois tiehensä. Kasti pois tiehensä. Hyvä kästi Hastin kanssa, mä oon sitten ihan varma. Mä tiedän sen, että tullaan kohdalla. Mulla on kans kyllä odotuksia. Mulla on odotuksia siitä kyllä. On. Tein taas taustalutkimusta. Hasti tuli silloin meidän kyytis Kuopiosta joskus kotia, kun se ei jostakin syystä halunnut kiertää jokaista paaria, mikä menee poikkipäin Suomeen. Jostain syystä joo. Joo, niin se tuli meidän kyytis sitten sieltä kotia, niin silloin pääsi hyvin tutustumaan Hastihin, niin oli paljon aikaa keskustella, niin. On satu setä, sanotaan näin. On kyllä, silloin sattuja on tapahtunut. Kelkallakin hypitellyt ja tehnyt videoita ja stuntteja. Ei puhukaan nyt siitäkin. Me puhutaan siitä, puhutaan kelkkastuntista. Nehän on tehnyt siitä jonkun elokuvan tyngänkin. Niin on, elokuva VHS. Niin on. Joo. Siinä on Hasti esiintynyt VHS:nä. Mä oon ostanut sen kelkkamessulta joskus vuonna Nakki ja Käpy. Joo, kelkkamessulta ostin sen. Eipähän ostanut! Mä tilasin sen ennakkoon jostakin nettisivulta joskus. Oho! Joo. Minä Hasti on esiintynyt siinä, Hasti on esiintynyt siinä. Silloin mä en tiennyt, kuka on Hasti. Ei kyllä. Että on se niinku... Pieni maailma vaan. On se pieni maailma ja tavallaan siitä ei ole paljon puhuttu ikinä mitään. Hasti vanha temppukuski. Sitten siinä vaiheessa, kun keskusteltiin siellä autossa, niin mä hyppäsin pois, kun Ilmerkeen johoksesta se pelaa CS. Joo, niin se pelaa CS. Joo, niin sitten alkoi sellaiset keskustelut, että mä menin maat. Joo. Mä en ymmärtänyt enää. Ei mitään, hyvä. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos.